Tuo on semmonen yksi Jimin tekemä, me ollaan joskus reenattu sitä. Ei muuten yhtään paskempi biisi. Väinö, tuolta tulee joku jätkä, kun kävelee niinku joku ameema. Totta kai se kävelee, kun se on kitarista. Monko tänään oli treenit? 8:00. Okei. Okay. Tuu sinne. Monko tänään oli treenit? Edelleen 8:00. Miten niin edelleen? Kuhan tuut. Joo. Albert Järvinen on Jumala. Jaa. Vai niin? Moi. No moi. Mitäs kuuluu? Jimi, haloo. Taas se on vetänyt niitä Ai mitä? matkapahoinvointilääkkeitä. Hei, se olisi parempi selvitä ennen kuin ukko tulee töistä kotiin. Järvinen on Jumala. No niinpä, tietysti. Täällä puhuu Albert Järvinen. Jimi, mene heti kotiisi. Wow. Hei, kiitti ihan oikeesti. Nähdään. Vauhkaja. No eipä oo yllätys. No. No oli aika wow experience. Kun heräsin sillä niinku lentokentältä, kuului hirveät surnaa mörinää. Nousi pystyalon tsiikat taivaalta ja siellä oli laskeutumassa vittu British Airways. Sieltä vittu vilkutti ohjaamosta 120 semmoista kiinalaista turistia pikkusormilla. Wink, wink, wink. Sitten mä niinku nousin pystyyn ja sanoin, että voi vittu, että tähän ei laskeuduta. Mut sit vittu sieltä ohjaamosta alkoi kuuluu vittu Albert Järvisen ääni, että Jimi väistä vittuun siitä. Sitten vittu Albert Järvinen sanoi ohjaamosta, että mä oon kovempi kitarasankari kuin sinä, niin että nyt ei kyllä lähde sulta enää mitään sooloi. Sitten mä menin Kristallimetsän läpi ja nyt mä oon tässä. On se hurja. Joo. Ei oo Jimin toi navigointi sun parhaita puolia. No ei. Miksi vitus tossa kylässä lukee, että vihanneksia? You're so